Tervehdys. Tässä kävin aamu-uinilla ja kello on nyt 6:30 ja tuli tässä mieleen joitakin asioita, kuinka Jehovan todistajat on niin kuin tosi erikoinen siinä mielessä uskonto, että varmaan monessa muussakin uskonnossa on samanlaista, mutta siis Jehovan todistajat joutuu selittämään paljon itselleensä kaikkea ja muillekin ihmisille. On paljon semmoisia asioita, mikä on niin kuin sanotaan, että on tietyllä tavalla, mutta sitten oikeasti on toisella tavalla. Ja se on semmoista niin kuin ristiriitasta. Tuottaa niin kuin semmoisen sisäisen ristiriidan. Jokainen Jehovan todistaja syvimmältä olemukseltaan tietää tämän asian olevan niin. Mä kirjasin tuossa joitain ajatuksia ylös, mitä mulle tuli tässä mieleen. Niin ihan sellainen jokaiselle tuttu tilanne kentältä on, kun ovenavaaja tai joku ihminen, kenen kanssa tutkitaan, niin sanoo, että ei hän niin kuin halua, että tuutte käännyttämään tai mä halua kääntyä. Niin Jehovan todistajat aina sanoo, että ei he ketään käännytä. Ei he ketään käännytä. Se on valhe. Pohjimmiltaan jokainen Jehovan todistaja tietää, että siitä nimenomaan on kysymys, että halutaan kääntää sen ihmisen ajatusmaailma toisenlaiseksi. Ja se vaatii tämän järjestön oppikokonaisuuden, hirveän monimutkaisen kokonaisuuden ymmärtämistä, että tässä on totuus. Se vaatii paljon semmoista omaksumista ja kääntyä pois siitä vanhasta ajattelutavasta. No mitä tulee sitten tähän totuuteen, että monet sitä sanoo, että kun tuli, ja itsekin on sanonut, että kun tuli maailmasta, niin totuus vapautti minut. Niinhän se toisaalta tuntuikin, että totuus vapautti, mutta se lähtökohta tai alkumetrit, kun totuus niin kuin tavallaan vapautti ja tuli semmoinen ihmeellinen olo, että oppii nyt jotain uutta. Ja on siinä tietysti mielessä perääkin, että kyllä joo, totuus vapautti monista vääristä asioistakin, mitä opetetaan, mitä Raamatus ei ole. Mutta sen tilalle tuli ainakin kaksin verroin enemmän kaikenlaista säädöstä ja sääntöä. Että siitä loppujen lopuksi tulee monille niin suuri taakka, ettei vaan jaksa enää. Kaikkien niiden säännösten ja sääntöjen alla. No sitten seurakunnassa on vartiotornin tutkistelu. Aina sanotaan, lähes aina jos kuuntelee kokouksissakin, että sitten seuraavaksi tutkitaan vartiotornia. Lehtivartiotornia, mikä sinänsä on aika typerä ilmaus. Lehtivartiotornia tutkitaan. Itsestäänselvyys, onhan se lehti, miksi se pitää sanoa siinä. Mutta joka tapauksessa, niin sitten kun joku syyttää, että kun te vaan tutkitte vartiotornia. Ei, kyllä me tutkitaan Raamattua. Me tutkitaan vaan vartiotornin välityksellä. Mutta silti puhutaan vartiotornin tutkistelusta. Sitä luetaan siellä niin kuin enemmän, joka kappale, paljonko luetaan Raamattua, niin voi verrata, että kumpaa niin kuin tutkitaan enemmän, Raamattua vai vartiotornia. Sitten sama kirjan tutkistelu, se nimikin jo kertoo, niin kuin tutkitaan jotain kirjaa. Ei, kyllä me tutkitaan Raamattua, mutta silti tämä on kirjan tutkistelu ja meillä on ne kirjat kädessä, mistä me luetaan koko aika. No niin, sitten vanhimmat
vanhimmat on vähän ristiriitainen konsepti. Että toisaalta sanotaan, että ei, vanhimmat on ihan yhtä lailla veljiä. Kaikki niin kuin samalla viivalla kuin muutkin veljet ja sisaret. Mutta ei se todellisuus ole niin. Vanhimmat on, aina muistetaan sanoa, kaksinkertaisen kunnian arvoisia, kun opettaja näkee kovasti vaivaa. Yhtä lailla ne sisaret opettaa lapsia tai ketä tahansa muita. Tuo. Ja monesti aviomiestäänkin opettaa niin kuin paremmaksi ihmiseksi. Niin vanhimmat nähdään semmoisena auktoriteettina. Mikä se on se todellisuus, että ne on korkeammassa asemassa kuin muut. Ja sama pätee kierrosvalvojankin, että ja hänen vaimonsa, että ei he ole yhtään niin kuin muiden yläpuolella sanotaan, ja he on niin kuin toisten palvelijoita. Mutta tosiasiassa se asia menee niin, että ne on kyllä yläpuolella. Kyllä jokainen Jehovan todistaja sen ajattelee, että ne on ainakin vähän parempia ihmisiä kuin minä. Koska ne suorittaa tätä järjestösuoritusta. Heillä on niin tiukka aikataulu ja heillä on kaikkea menemistä ja on niin, he on niin pyhiä ja he on niin kiinni näissä raamatun, teokraattisissa rutiineissa ja raamatun asioissa. Kyllä se vaan ajatellaan niin, että ne on ylempänä. Ja sitten heitä palvellaan ja passataan. He on jatkuvassa passauskierteessä. Että eihän tarvitse suurin piirtein paskalla käydä itse. No sitten tämmöinen termi kuin vapaaehtoinen palvelus tai vapaaehtoinen lahjoitus. Se on niin kuin terminä kauhean hieno ja ylevä. Että ihmisestä kumpuaa se halu. Tämä on vapaaehtoista. Ja niin se varmaan kuuluisikin mennä, mutta ei se käytännössä mene niin. Että kyllä niin kuin ne lahjoituksetkin, että ei se ei ihmisestä lähde. Tässä tullaan ehkä justiin siihen ihmisen olemukseen, että tämmöinen ihmisjärjestö, joka on niin kauhean monimutkainen ja ihmisten sääntöjä täynnä, niin se ei vaan niin kuin toimi eikä sovellu ihmisen, tämmöisen syntisen ihmisen perusluonteelle. Että se kääntyy aina niin kuin tavallaan sitä vastaan. Niin kuin justiin tämäkin, että vapaaehtoinen palvelus, niin siitä tulee semmoinen, jos sä meet kerran vapaaehtoisen palvelukseen, niin sua pyydetään jatkuvasti uudestaan. Että sä et ole enää vapaa siitä. Sun niin kuin tavallaan oletetaan jo osallistuvan aina konventin vapaaehtoiseen palvelukseen. Ja vapaaehtoisia lahjoituksia, niistä muistutetaan joka käänteessä. Ja vanhimmat jopa soittelee korona-aikana, että haluatko nyt ryhtyä vapaaehtoiseksi kuukausilahjoittajaksi? Niin silloin se on kauhean ristiriitaista. Sitten hallintoelimestä sanotaan, että se ei ole henkeytetty. Mutta samaan vetoon sanotaan, mutta ne on kuitenkin hengellä voideltuja. Ja jokainen Jehovan todistaja taas ajattelee, että ne on niin pyhän hengen vaikutuksessa. Ne on niin siellä oikein kuplassa, päätoimiston siellä ihan keskiössä. Siellä niin kuin Jehovan henki virtaa voimakkaammin kuin missään muualla. Sen takia heillä on niin hyvä ymmärrys kaikesta. Sen takia niitä ei voi myöskään kyseenalaistaa, koska mikä sä oot tavallinen pulliainen jostain isojolta tutkit raamattua, niin mitä sä niinku luulet olevas? Kyllä ne siellä tietää paremmin. Näitä on vaikka kuinka paljon nimitykset asettaa niin kuin aina toisen yläpuolelle ja tuntitavoitteet, joo, ei me tuntien perässä juosta. Mut jokainen, joka on tienraivaajana ollut, niin tietää, että kyllä juostaan tuntien perässä. Se on ihan paskapuhetta. Kyllä ne tunnit vaan niinku
Ja varsinkin, jos sä rupeet hiukan jäämään tuntitavoitteesta jälkeen, niin kyllä se niin paukuttaa tuo takaraivos, että se tuottaa valtavan stressi ja ahdistuksen. Että siinä joutuu niinku koko aika sellaiseen skitsofreenisessä tilassa oleen, että se on niinku tavallaan, että teenkö mä tätä tuntitavoitteiden takia vai teenkö mä tätä rakkaudesta. Ja joutuu koko aika analysoimaan sitä, ja se on hirveän raskasta. Ja sen takia mäkään en jaksanut sitä. Mä lopetin sen 2 kertaa ja aloitin 2 kertaa ja lopetin 2 kertaa. Se on hirveän helpottavaa ja vapauttavaa, kun pääsee kokonaan tuntitavoitteista eroon. Ensin tosiaan tulee semmoinen pitkä syyllisyys, koska oma tunto on niin kuin vedetty kireelle siinä suhteessa, että sun täytyy saada edes muutama tunti, muuten sä et ole mitään. Sun täytyy saada edes se yksi tolppa näin päin sinne pystyy, muuten sä et ole mitään. Jos se on näin, niin sit sä et ole mitään. Ja sit sä oon raportoinut pitkään aikaa, monen kuukauteen, niin sä oot toimeton, sä oot ihan looseri. Ja jos sä oot ollut vuosia raportoimatta tai pidempää, niin vasta sitten, tai en mä tiedä vasta sittenkään, mutta jos sä niin kun heräät siitä asiasta, niin se ei tuu enää painamaan sua, vaan silloin sä koet sen niin kun totaalisen vapautuksen siitä, että mun ei tarvi enää raportoida. Mun ei tarvi miettiä joka kuukausi, että ai niin, mitä raavitaan kasaa. Ei tarvi raportoida. Se on valtava huojennus. Kaikista näistä asioista Jehovan todistajat joutuu niin hirveästi selittämään,